pidemmittä puheitta. Tuukka Heikkilä, Energiateollisuus ry:stä, tervetuloa ja ei muuta kuin täyttä tykitystä. Yes. Oikein hyvää lauantai-iltapäivää kaikille. Mun nimi on tosiaan Tuukka Heikkilä, olen asiantuntijana energiateollisuudessa. Ja ennen kuin tulin tänne, niin Tere kysyi, että haluatko pitää niin kuvaa esityksen vai jotakin kysymykseen. Mä, että monologit on hirmu tylsiä näin, niin mä otan erittäin mielelläni tässä niin kuin kysymyksiä vastaan. Nämä kalvot on tehty, tämä aihe on tehty oikeastaan sitä varten, että tämä herättäisi keskustelua. Valitettavasti en ehdi tänne hirveän pitkäksi aikaa jäämään mun tänne toiseen paikkaan, mutta oikeastaan mä sanoisin, että jos tulee joku mielenkiintoinen kohta näin, niin huikattaa, niin voidaan sitten siinä vähän keskustella näin, että mitä on mielen päällä. Mutta näin. No tästä ihan pikkuinen tausta, mulla on aika laaja toi tehtävänkuva tuolla ET:ssä näin, mutta hyvin pitkälti ne liittyy tähän sähköiseen liikenteeseen, sähkön pientuotantoon ja muuhun, mutta sitten aika paljon on tuohon turvallisuuteenkin perehtynyt ja sitten varsinkin nämä, sanotaanko, että aika paljon tässä työssä joutuu oikomaan sellaisia väärinymmärryksiä ja virhekäsityksiä, että joskus se menee niinkin, että pitää kertoa sähkötehon ja energian ero. Että se ei nyt ihan aina mene silleen näin, että me laitetaan aurinkopaneeleita kaikki katot ja pellot täyteen ja homma on sillä selvä. Ja on tosiaan sähkötekniikan DJ ja sitten se liittyy erittäin vahvasti tuohon. Mä katsoin, että Terellä oli yksi vaaliteema, tuo ydinvoiman tukeminen näin, niin siellä on sellainen sähkötekninen suure kuin inertia. Se on käytännössä toi sähköverkon vauhtipyörä, joka oikeastaan se toimii sillä tavalla, että jos tulee joku häiriö, näin, niin se tavallaan vaimentaa niitä häiriöiden vaikutuksia. Näin, jos sitä ei ole, niin sähköverkko romahtaa välittömästi. Mutta ei siitä sen enempää. Tämä oli tällainen avausjuttu. Joo, no otetaan ihan alkuun vähän, että mistä mä puhun näin, niin ensimmäisenä tietty sähkökriisi. Suurimmalta osin ollaan selvitty. Sitten mä vähän puhun sähkön tuotannosta, tuonnista Suomen osalta. Sitten noista energiainvestoinneista, niitä me tarvitaan. Ja sitten vielä lopuksi vähän liikenteestä. Näin. No tässä on tämä iso kuva. Elikkä mitä on tapahtunut. Ja tosiaan jälkiviisaus on aina helppoa, mutta tästä kuitenkin näkyy aika hyvin se, että miten toi Putin ja Venäjä näin niin valmisteli sitä hyökkäystään Ukrainaan niin kuin jo pidemmän aikaa. Kyllähän siitä varoiteltiinkin toki, mutta kaikki ei ole tämmöistä ihan tosissaan näin. Ja siellä tosiaan rajoitettiin tätä kaasun tuontia, että luotiin niin kuin ihan tahallisesti sitten tuo pula siitä kaasusta. Ja tämä on sitten nyt näkyy varsinkin tuolla toi Ranska, mutta sitten sen alapuolella välittömästi ruskea väri, niin on toi Saksa, missä on niinku toi isoin piikki tuossa tietää, että Ranska ja Saksa. Siellä sitten oli isoja kärsijöitä. Totta kai Ranska on nyt sitten tehnyt isoja mokia sen ydinvoimansa kanssa. Ja itsellä on omat epäilykset, että olisi ne kaikki ihan pelkkiä mokia, mutta siitä varmaan joskus tulevaisuudessa saadaan sitten tietoa, ei tarvitse arvuutella. Näin. No sitten. Mutta sitten me kuitenkin Suomessa selvittiin tästä niin kohtuullisen hyvin. Keskimäärin. Ja tuossa nyt näkyy, koska Suomi on yksi spottihinta-alue,
mutta sitten moni muu maa, niin kuin vaikka Ruotsi näin, niin se on jakautunut useampaan eri sähkönhintäalueeseen. Näin, niin tuossa näkyy, että Pohjois-Ruotsi ja Tukholma, ne on ollut Suomea vähän halvempia, mutta niin Suomi tulee sitten heti sen jälkeen, että vaikka tuolla Norjassa, Tanskassa, Saksassa, varsinkin Ranskassa näin, niin sähköhinta on ollut paljon korkeampi. Näin, niin me ollaan selvitty tästä ihan hyvin ja nyt tällä hetkellä näyttää tilanne oikeinkin valoisalta Suomen osalta. Anna tulla. Mulla seuraavalla kalvolla tämä on siis, ei me oikeastaan mitään muuta voida sanoa kuin, että miten markkinat hinnoittelee sen sähkön tulevaisuuteen. Eli nämä futuurihinnat on paras arvio siitä, mitä ne tulee olemaan. Nämä on kyllä tietty, nämä on jo pari kuukautta vanhat nämä, mutta ei ne käsittääkseni ole dramaattisesti tuosta niin kuin muuttunut. Ja tuosta oikeastaan näkyy se, että niin kuin ensi talvelle siellä niin kuin kyllä tulee pientä nousua, mutta niin kuin tuosta näkyy, jos verrataan siihen, että mitä se oli tässä viime talvena näin, niin huomattavasti pienempiä. Tuossa on 150 euroa megawattitunti, niin se tarkoittaa varmaan arvonlisäveron kanssa ehkä jotain 19 senttiä kilowattitunti. On se nyt kalliimpaa kuin ennen, mutta se ei ole enää niin dramaattista kuin mitä tuossa viime talvena varsinkin pelättiin. Meillähän nyt viime talvena kävi aika iso tuuri, että oli aika lämmintä. Näin, niin pahimmat pelot sitten sieltä poistu. Mutta pidemmän päälle tuosta, kun katsotaan 24 eteenpäin näin, niin sehän menee selkeästi. Futuurihinnat on Suomessa ja osassa Ruotsia näin, niin ne menee alle 100 euroa näin. Ja se me nyt nähdään oikeastaan tälläkin hetkellä, kun tulee noita investointiuutisia näin, että kaikki nämä tällainen teollisuus, mikä käyttää paljon sähköä näin, niin sitä tulee Suomeen tosi paljon. Mä oon itse todella optimistinen meidän tulevaisuudesta ton suhteen. Näin. No sitten tämä sähkön tuotanto ja tuonti. Mä hyppään aika nopeasti ohi, jos ei kellä ole tähän mitä kysyttävää, mutta ihan vaan kertauksena, että miten Suomessa tuotetaan sähkö. Eli siellä on viime vuonna näin, niin Suomen sähkön tuotannosta 35%, reilu kolmasosa oli ydinvoimaa. Siellä on jonkun verran vielä noita fossiilisia maakaasua, hiiltä, mutta niistä päästään ajan kanssa pois. Ei niistä tarvii ihan hirveästi niin kuin miettiä, koska kaikki tietää, että niiden käyttö loppuu jossain vaiheessa. No, me lasketaan edelleen tuo biomassa hiilineutraaliksi, koska me käytetään metsäteollisuuden näitä sivutuotteita. Eli niitä siis, koska meillä nyt ei metsässä kasva sellaisia neliön muotoisia puita, sieltä tulee aika paljon sitä ylijäämää, näin, niin käytännössä vaihtoehto on sitten joko jättää se maatumaan tai sitten keksiä sille jotain käyttöä. Me nyt sitten poltetaan siitä sähköä ja lämpöä Suomessa. Tuosta on sitten monenlaisia näkemyksiä, mutta mä en nyt ala niitä tässä avaamaan, mitä siitä ajatellaan. No sitten tässä kuvassa on sitten vielä lisättynä tuohon toi tuonti. Eli viime vuonna suurin piirtein 15% sähkön kulutuksesta oli tuontia. Mutta niin kuin näkyy tuosta, niin se on ollut laskemaan päin. Me ollaan niin kuin jo tänä vuonna tai ensi vuonna viimeistään näin, niin hyvin todennäköisesti voi olla, että toi nettotuonti niin kuin kääntyy nettoviennin puolelle, koska meillä tulee niin paljon sitä sähkötuotantoa lisää. Mut meillä on aika tällainen, mä sanoisin, että monipuolinen tämä sähkön tuotantopaletti. Siellä tietty tuosta oikeastaan näkyy toi, että tuulivoiman määrä niin kuin on kasvanut aika huimasti. Vesivoima varmaan pysyy ennallaan. Sitä ei hirveästi voi rakentaa oikein lisää. Ja niin sitten tuolla on yhteistuotantoa, teollisuutta ja muuta sitten. Kuinka iso se ydinvoiman prosentuaalinen osuus nousee nyt sitten
No mitähän mä tässä, kato, tää on vähän hankala oikeastaan laskea, koska tuossa viime vuoden lukemissa on jo osa sitä Olkiluoto kolmosta, kun se kävi osa-aikaa, mutta mitähän ne on sanonut, että se tuottaisi, olisiko jotain 13% Suomen sähkön tuotannosta, niin periaatteessa sitten jos katsoo 21 lukuun näin, niin se heitetään nyt lonkalta, että 40% nousee. Niin, 40% on aika hyvä määrä, ja sitten tosiaan se, mihin viittasin tuossa tuo inertia näin, niin se tuo sitä lisää, koska se on jäätävä iso se turbiini siellä näin, niin se tavallaan se, siis se on oikeastaan se iso turbiini siellä Olkiluodossa näin, niin se on se sähköverkon vauhtipyörä, mikä vastustaa niitä taajuuden muutoksia näin, ja vaikka tuulimyllyt pyörii näin, niin niissä ei ole suoraa kytkentää verkkoon, vaan niin ne ei auta sitä inertiaa sitten yhtään. Sama juttu aurinkovoima. Näin. Toi on itse asiassa yksi juttu, että aika harvoin puhutaan siitä, että joka ikisen maan sähköverkolla on niin kuin tietty raja, että paljonko siihen voi laittaa tuollaista tuotantoa, missä ei ole niin kuin inertiaa, eli just tuulivoima, aurinkovoima. Et se muuttuu verkko niin epästabiiliksi, että sit se ei vaan kestä sitä. Näin. Ja mennään eteenpäin. Tässä nyt vielä kaikki tietää tuonti Venäjältä. Sähkön tuonti päättyi toukokuussa. Miksi tämä on tuotu? Se on halpaa. Hyvin yksinkertaista. Mutta me ei oltu koskaan Suomessa Venäjän tuonnin varassa, niin kuin nyt me voidaan jo oikeastaan tässä vaiheessa sanoa kokemuksesta. Näin. Ei oltu ihan niin naiveja. No sitten tässä vielä tämä on aika päräyttävä kuva. Eli tässä on niin kuin kantaverkkoyhtiö Fingridin ennuste tuosta tuulivoiman lisääntymisestä. Ja vaikka mä itse niin kuin olen hyvin vahva ydinvoiman puolesta puhuja näin, niin vaikka me ei mitään tehtäisi näin, niin ei ole mitenkään realistista, että enää tämän vuosikymmenen aikana saataisiin uutta ydinvoimalaa linjoille. Näin, niin uusi sähkön tuotanto, mitä meille tulee, niin se nyt vaan tulee tuulivoimasta. Sen kanssa pitää elää näin. Ja jos me mietitään, että mitä tuolla 2030 on ennakoitu, että meillä olisi 18 000 megawattia tuulivoimaa, niin meillähän siis tällä hetkellä Suomen sähkön kulutusennätys on vähän reilu 15 000 megawattia. Eli pelkkää tuulivoimaa niin kuin siis tulisi huomattavasti enemmän kuin mitään Suomen sähkön kulutus. Ja sen kanssa meidän pitää nyt sitten painiskella alalla, että miten ne saadaan sinne mahtumaan. Tämän vuosikymmenen oikeastaan voisi sanoa, että polttavin kysymys tulee olemaan se, että toi sähkön varastointi, että siihen sitten näitä innovaatioita alkaa tulla, että ihan pienimmillään meillä tiedän, että energiayhtiöt rakentaa noita lämpövarastoja, ne on tosi halpoja, ne on käytännössä niin kuin isoja luolia tai säiliöitä, mitkä on täytetty vedellä, ja sitten siellä on vastukset, mitkä lämmittää sitä, se on pähkinänkuoressa tollainen, ja noita tehdään jo ympäri Suomea. Niin se on yksi tapa niin kuin säilöä tämä niin sanottu ylijäämä energia tai ylijäämä sähkö, mille me ei keksitä muuta käyttöä. No sitten nämä energiainvestoinnit, että mihin maailmalla investoidaan, näin, niin tässä on tosiaan viime vuodelta, näin, niin vaikka Kiinaa voi ihan perustellusti haukkuu monesta asiasta, mutta kyllä ne aika paljon pistää rahaa näihin. Eli tuossa on nimenomaan toi keltainen ja vihreä, näin, niin keltainen on uusiutuva energia, vihreä on sähköinen liikenne. Ja valitettavasti tuolla nyt sitten näkyy aika pienenä harmaalla toi ydinvoima. Kyllä sitäkin tehdään näin, mutta sen mittakaava on vielä aika pieni, mutta mä uskon, että Suomessa nyt on tulossa ydinvoiman uusi tuleminen Euroopassa. Että aika moni maa on sanonut, että tai niin kuin oikeastaan jo päättänyt tekevänsä sitä, ja nyt sitten jos me hommataan niitä monta putkeen näin, niin sitten me saadaan niitä aika paljon kustannustehokkaammin kuin että tehdään uuden tyyppisiä ydinvoimaloita yksi kerrallaan johonkin tiettyyn paikkaan. Se on todettu, että miten siinä käy. Näin. No sitten ei tässä oikeastaan sen ihmeempää. Tässä kuvassa on sitten taas maailmanlaajuiset investoinnit. Näyttää hyvin samalta mitä edellisessä kuvassa.
tässä mun mielestä toi ydinvoima on vähän isompi kuin mitä tuossa edellisessä oli siinä Kiinan kohdalla, mutta edelleen niin siellä on sähköistetty lämmitys, sitten sähköinen liikenne ja uusiutuva energia. Uusiutuva energia tarkoittaa valitettavasti myös melkein aina sääriippuvaa energiaa. No sitten tämä liikenteen energiamurros. No, tämä on sellainen asia, minkä mä halusin tähän nostaa. Varmaan osa tietää näin, mutta valitettavasti meillä edelleen uutisia myydään huomiolla. Ja jos sä kirjoitat uutisen siitä, että voi kun kiva, meillä on kohta sähköbensaa, ei tarvitse vaihtaa autoja mihinkään näin, mutta ei se ihan niin mene. Eli sähköbensan valmistus ihan minimissään tarvii 5-kertaisen määrän sähköä verrattuna siihen, että sä lataat sen sähkön suoraan akkuun. Ja vedyn, ja jos meillä olisi vetyautoja, näin, niin sitten se tarvitsisi 3 kertaa enemmän. Niin tämä on sellainen asia, että jos tämä jätetään jossain jutussa mainitsematta, niin mä melkein pystyn suorilta käsin sanomaan näin, että tässä on nyt laitettu sanoja jonkun suuhun tai jollakin on vaan joku asennevamma. Mutta tätä ei vaan voi ohittaa, koska tämä on niinku se yksi keskeinen tekijä, minkä takia maailmalla rakennetaan noita akkutehtaita ihan hillitöntä vauhtia, minkä takia autovalmistajat on yksi toisessa perään sanonut näin, että joo, he siirtyy kyllä suoraan sähköön. Ja sillä jo mulle ei itselle ole oikein mitään merkitystä, että onko siellä akku vai onko siellä vieteri vai onko siellä mikä, mutta liikenne tulee pyörimään valtaosin kyllä niin kuin sähköllä, koska se on energiatehokkainta. No, tässä sitten ihan tuoretta dataa tein tänne näin, niin tässä on myös tässä on Suomen henkilöautojen ensirekisteröinnit, tai siis oikeastaan markkinaosuudet kuukausittain, näin, niin tuossa on sininen tuo alempi osuus palkista, se on ladattavat hybridit, ja vihreä on sitten nämä akkusähköautot, täyssähköautot. Eli tuossa just päättyneessä helmikuussa näin, niin akkusähköautojen niin osuus ylitti 30%. Määrällisestihän niitä on vielä aika hintsusti, mutta kuitenkin tälleen ei me oikein mitenkään muutenkaan tätä autokantaa voida muuttaa kuin ostamalla niitä autoja. Tähän tulee sitten tietenkin noi käytettynä maahan tuodut päälle, mutta niistä tulee tietoa sitten myöhemmin. Se ei päivity näin niin nopeasti se tilasto. Mutta sitten ehkä mä oikeastaan itsekin yllätyin, kun meidän tilastonikkari teki tämän kuvaa ja näin, niin mä olin hämmentynyt tästä. Tässä ei ole markkinaosuudet, tässä on kappalemäärät. Eli tässä on bensa- ja dieselautojen myynti Suomessa. Näin, niin tästä ei ole ihan hirveästi puhuttu, miten nopeasti tämä on romahtanut. Että niin se on tuossa ihan muutamassa vuodessa näin, niin se on vähentynyt alle puoleen. Näin, niin kyllä mä pikkasen niin kuin koen sympatiaa automyyjiä kohtaan, että kun sähköautoihin on hirveät jonot, sä vähän niin kuin myyt ei-oota näin, mutta sitten taas näiden bensa- ja dieselautojen myynti romahtaa näin, niin siinä on aika karsee paikka kyllä, että niin kuin ei ole mitään myydä näin. Mutta se nyt vaan todettava, että tilanne on tämä. Kyllä tästä aika moni varoitteli etukäteen näin, mutta nyt se sitten toteutuu. No tämä on sitten taas, miten nyt sanoisi, tämä on ehkä vähän niin kuin heitto sitten syvään päätyyn siinä keskustelussa, että kun puhutaan, että eikö sähköautot tarvitse ihan jäätävän määrän noita niin kuin mineraaleja, näin, niin tässä kuvassa tämä vaakaviiva tässä keskellä, sen yläpuolella on kaikki fossiiliset polttoaineet. Siellä on hiili, siellä on öljy, siellä on maakaasu. Niin maailmassa louhitaan kautta tuotetaan 15 miljardia tonnia fossiilisia polttoaineita joka ikinen vuosi. Se on ihan hirveä määrä. Ja sitten taas, kun me niin siirrytään tuohon, no sitä nyt käytetään sanaa vihreää siirtymää, me käytetään vähähiilistä tai vähäpäästöistä siirtymää näin, niin
Ja paljon siellä sitten, että täyttyykö maailma noilla niin kuin kaivoksilla, me tarvitaan niihin mineraaleja tähän uuteen teknologiaan näin, niin no ei täyty, vaikka niitä kaivoksia tuleekin näin, niin se on ton verran. Se on häviävän pieni määrä, mitä me tarvitaan niitä mineraaleja. Ja pakko muistuttaa myös siitä näin, että ne mineraalit, ne on niin kuin, niitä ei polteta ilmaa, vaan ne pysyy edelleen, että vaikka sä ajat sen sähköauto ihan loppuun näin, se ei enää liiku enää näin, niin siellä on edelleen ne nikkeli, koboltti ja nämä, mitä siellä käytetäänkään, ne on edelleen siellä tallella, ne ei ole hävinnyt mihinkään. Meillä on Suomessa jo nyt ainakin 2 akkujen kierrätystehdasta rakenteilla. Fortum tekee sitä muun muassa. Siellä on vaan ongelma on se, että kun ne ei oikein saa akkuja, kun ne akut kestää niin pitkään, niin niillä ei ole niin vielä, se ei ole vielä kannattavaa se business, kun ne ei saa sinne kierrätettävää. Positiivinen ongelma, mutta näin se on. Näin. Siinä oli oikeastaan mun setti, ja otan erittäin mielelläni kysymyksiä nyt sitten vielä tähän loppuun. Sieltä. Miten kummassa se Olkiluoto ei vieläkään toimi täydellä teholla? Se alkaa tuntua jo vitsiltä. Sitä on rakennettu niin kauan kuin mä muistan sitä. Aina on joku uusi ongelma. Alkaa usko loppua siihen. Joo, et ole yksin tämän ajatuksen kanssa. Että valitettavasti se nyt meni näin, miten meni. Mutta en mä tiedä, voiko tuohon hirveästi mitään muuta sanoa, että me ei tiedä, mitä siellä aitojen sisällä tapahtuu näin, mutta sen mä tiedän, että ne kyllä yötä päivää paiskii siellä hommia, että saa sen toimimaan. Kyllä se lopulta niin kuin käynnistyy, mutta se nyt ei ole mikään menestystarina valitettavasti. Jes, kiitos. Tuli noista, tai mun mielestä oivallinen, miten sitä nyt sanotaan, demonstrointi tuosta kaivannaisten määristä ja siitä, kuinka paljon täytyy louhia ja niin edespäin. Onko sulla mitään käsitystä siitä, olet tietenkin energiateollisuuden edustaja, mutta siitä, että kuinka paljon potentiaalia suomalaisella kaivosteollisuudella on tässä, että siinä nyt oli kuitenkin useampi, tai sanotaan, että tuotantomäärät tulee globaalisti kasvaan useita satoja prosentteja, niin näetkö, että onko sulla jonkinlaista kantaa siihen, että pitäisikö meidän jotenkin poliitikkoina valmistautua tämmöiseen toisenlaisten kaivannaisten boomiin, mikä väistämättä on edessä? Lyhyt vastaus on, että kyllä pitäisi. Ja se on ikävää. Kukaan ei tykkää kaivoksista, ei kukaan. Mutta mun mielestä, kun meillä on tähän mennessä oikeastaan, tai tälläkin hetkellä pyöritetään yhteiskuntaa öljyllä ja näillä muilla fossiilisilla aika suurelta osin näin, niin ne on sieltä jostain tullut, ne haitat on jäänyt niihin muihin maihin näin, niin me ollaan vähän niin kuin päästy päälläkähästä tähän asti, niin mun mielestä se on vaan vastuunkantoa, että kun me että nyt sitten niitä kaivoksia tulee meille näin, että mekin tavallaan kannetaan oma osamme, mutta tämä ei tietenkään niin kuin voi olla mikään sellainen avoin shekki kaivosteollisuudelle, että saatte tehdä ihan mitä tykkää, että kyllä siihen pitää niin kuin joku raja pystyä sanomaan, mutta se rajanveto on just se niin kuin vaikeeta, näin, että kun toisella puolella sanotaan näin, että laitatte mitään rajoituksia, näin, niin ei tule yhtään kaivosta. Ja sitten se on vähän sellaista näin, mutta kyllä siihen kannattaa mun mielestä ehdottomasti perehtyä. Kiitos. Miten nyt turvallisuus, kun on teemana, niin sanoit, että on helppo olla jälkiviisas ja katsoa, miten on tehty. Mitä olisi turvallisuusmielessä voitu tehdä paremmin ja mitä voitaisiin tehdä niin kuin isossa kuvassa paremmin Suomessa energiateollisuuden kannalta, että turvallisuusaspekti niin kuin huomioitaisiin vielä paremmin jatkossa, jos mietitään vielä aika inhorealistisia skenaarioita, että jotenkin asiat eskaloituisi? No henkseleitä paukuttelematta, mä väitän, että me ollaan Suomessa, me oltiin hyvin varauduttu tuohon. No, meillä oli esimerkiksi niin kuin vaikka ydinvoimaloissa näin, niin oli
siis nuo toimitusketjut valmiina sitä varten, että Venäjältä loppuu se niin kuin ydinpolttoaineen tulo tänne meille. Meillä oli niin kuin varautuminen kohdalla, mutta se mikä mua on hämmentänyt niin kuin suuresti on se, että kyllähän meillä nyt on näitä markkina-analyytikkoja ja niillä on supertietokoneita ja kaikkea, että miten ne ei voinut ennakoida tätä, että niin kuin tällainen katastrofi tulee yhteiskunnalle, että jos se Venäjä alkaa nyt pelaamaan sillä kaasulla. Miten se voi tulla niin kuin yllätyksen, että miten EU:ssa ei varauduttu siihen? Sehän nyt näkyy sitten meillä, että mehän ollaan niin kuin kohtalaisen hyvin tosiaan niin kuin tästä toipumassa näin, mutta niin ehkä sitten jatkossa varmaan kannattaa lyödä nyrkkiä pöytään näin, että jatkossa sitten vähän katsotaan niitä uhkaskenaarioita aina, kun tehdään päätöksiä. Mä en usko, että tätä virhettä enää toistetaan, mutta se nyt meni näin. Joo. Tulen ja riistän sulta tämän kapulan. Tuhannet kiitokset, Tuukka Heikkilä, energiateollisuudesta, erittäin, erittäin valaisevaa. Ilmeisesti sen verran oli ääni poikki tuossa aikaisemmin, että striimiin ei välittynyt tieto. Niko Saksholm Finanssiala ry:stä tulee seuraavana lauteelle, mutta minä kiitän Tuukka, toivottavasti et kompastus siihen, niin tuhannesti tästä ja onnea seuraaviin seikkailuihin. No niin, kiitos. Samoin. Sen pidemmittä puheitta, niin Niko, ops, mennäänkö me jo seuraaviin juttuihin, olipas meillä, saanko me tosta tuossa. No niin, sä saat hoitaa ton ihan itse sen. Löydät sieltä sen. Ja tämä veränkö mä sen jonnekin? Ootas vähän. Eli se meni sinne. Ja se meni sinne ja oliko sillä avo. Mut hei ystävät, Niko Saksholm Finanssiala ry:stä, olkaa hyvä. Kiitoksia. No, siinä se näkyy. Hei, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Minä olen tosiaan Niko Saksholm ja olen Finanssiala ry:stä sitten lähetettynä, pyydettynä täällä, kiitos Tere pyynnistä. Me ollaan lopparijärjestö, niin me tullaan aina kun meitä pyydetään. Lähtikö tää sitten eteenpäin? Noin. Ihan lyhyt esittäytyminen, tiedätte kuka teille puhuu. Mulla on viranomaistausta, 12 vuotta Helsingin poliisissa, keskusrikospoliisissa. Tutkin loppuviimeksi kaikenlaisia järjestäytyneen talousrikollisuuden kuvioita. Ja sitten on ollut tuolla Balkanilla 3 vuotta tiedusteluoperaattorina. Noin suurin piirtein Danske Bank -pankkiura on alkanut tuossa vähän reilu 10 vuotta sitten. Olen ollut Danske Bankin konsernin varautumisyksikön varajohtaja. Eli käytännössä toimialue oli New Yorkista Shanghaihin ja vielä Intia siihen päälle. Ja sitten vielä viimeinen ennen lobbausuraa olin Suomen Handelsbankin turvallisuusjohtaja yritysturvallisuuspuolella. Ja nyt sitten tosiaan 3 vuotta Finanssiala ry:ssä. Mä olen siis varautumisesta ja rikostorjunnasta vastaava johtaja FA:ssa. Ollut mielenkiintoiset 3 vuotta. Aloitin siis samalla viikolla, kun lockdown alkoi. En nähnyt työkavereitani ensimmäiseen 2 vuoteen, en edes tiennyt kenen kanssa teen töitä, mutta siitä on nyt selvitty. Tässä on Manhattan 2019. Tämä on internetistä tämä kuva otettu. Ainoa kellon valot, haluaako joku arvata? Ylläri, se on pankki. Se on Goldman Sachs Manhattanilla. Tämä kertoo, tämä on tämmöinen niin kuin hyvä varautumiskuva siis siinä mielessä, että mä tykkään käyttää tätä. Tästä saa helposti ajatuksia, helposti keskustelua siitä, että mitä se varautuminen niin kuin tarkoittaa ja kenen pitää varautua ja mitä auttaa, jos yksi vaan varautuu. Eihän se niin kuin lämmitä yhteiskuntaa millään lailla, että pankissa on valot, jos kellään muulla ei ole.
sehän on käytännössä ihan järjetöntä, ei siinä ole niin kuin järjehäivää. Ja sen takia niin kuin varautuminen minun mielestä, sen täytyy olla holistista, sen täytyy koskea koko yhteiskuntaa ja kaikkia toimijoita. Edellinen puhuja, mä olen niin kuin finanssi-ihmisenä, kaikkien toimintaa säännellään lailla eri lailla, ja siellä on vielä tosiaan eri ministeriö miettimässä niitä. Viron mallilla tarkoitan tässä nyt sitä, että Viron mallissa on laissa, yhdessä laissa siellä on tämmöinen hätätilalaki tai kriisilaki voimassa, missä määritellään ne yhteiskunnan palvelut, jonka pitää aina toimia. Eli kaikki toimijat, jotka löytää itsensä sieltä Viron laista, osaa saman tien tietää, mitä heiltä odotetaan. Suomessa meillä ei ole tämmöistä yleislainsäädäntöä. Ja se, mikä meillä on tällä hetkellä tässä ensimmäisessä kohdassa, missä puhutaan, meillä on niin kuin monessa erilaisessa lainsäädännössä ja meillä on huoltovarmuusselonteossa, meillä on termit huoltovarmuuskriittistä, meillä on elintärkeä toiminto, meillä on kriittinen palvelu, ja kukaan ei ole määrittänyt, mitä ne on. Kaikki niin kuin pohtii niitä sitten keskenään päissään, että mitä ne voisi olla. Ja koronan aikana nähtiin hyvä esimerkki siitä, koronan alkuaikoina, kun oli vähän rokotteita, niin huoltovarmuusorganisaatio mietti, että onko olemassa joku järjestys Suomessa, että ketkä pitää rokottaa, että saadaan yhteiskunta pysymään, silloin kun ei vielä tiedetty, mitä se tauti tekee, mitä se aiheuttaa, minkälainen pandemia se on, niin silloin mietittiin sitä, että voitaisiinko me antaa joku tavallaan järjestys sille, että ketkä on kriittisiä toimijoita Suomessa. Todettiin, että ei pystytty, ja osin juuri siitä, että ei ole olemassa semmoista järkevää niin kuin kriittisyysluokittelua, joka siis koskisi sekä valtiollisia toimintoja että sitten yrityksiä. Normaaliolojen poikkeustilanne on yksi näistä määrittelemättömistä asioista, joihin ala tietenkin kaipaisi niin sanotusti pelisääntöjä. Normaaliolojen poikkeustilanne tarkoittaa sitä, että ei ole valmiuslain alainen tilanne, mutta siitä huolimatta viranomainen voi ottaa niin sanotusti ohjat ja alkaa ohjaamaan vaikkapa yksittäistä toimialaa, pankkeja, ja määrittelee, mitä he tekevät tai ei tee. Ja samaan aikaan kaikki muut yritykset saattaa pystyä niin kuin tavallaan toimia ihan normaalioloissa. Ja sitten tosiaan tämä toimialojen yhtenäiset vaatimukset, ne meiltä puuttuu. Meillä on huoltovarmuusorganisaatiossa on useita pooleja, jossa on useita toimijoita. Nyt mainitsin vaikka tämän teleoperaattorit, digipooli, sähkö ja sitten vaikka elintarvikekauppa. Ja elintarvikekaupoilla ei ole minkäänlaisia lakivaatimuksia siitä, miten he varautuu vaikkapa johonkin poikkeustilanteeseen. Se on minusta huono tilanne, koska se kuitenkin koskee, oli se sitten niin paha tilanne kuin mikä Ukrainassa tai joku iso luonnon mullistus tai muu vastaava, se koskee koko yhteiskuntaa ja kaikkia toimintoja täällä. Ei pelkästään sitä, että liikkuuko raha vai eikö liiku. Me Ukrainasta tosiaan ollaan oltu sinne kovasti yhteyksissä ja ollaan, siellähän siis kaikki toimii, mikä on aivan käsittämätöntä, että maa, mikä on ihan totaalisessa sodassa, siellä voidaan tehdä, siellä otetaan asuntolainoja, siellä rahoitetaan autoja, ostetaan sähköautoja, tehdään kaikkea sitä, mitä toimivassa yhteiskunnassa tehdään. Ja se oli hiuskarvan varassa, siis Ukraina ennen sotaa oli hyvinkin sillä tavalla samankaltainen kuin Suomi. Siellä oli Kiovassa kaikkien pankkien serverit, ja jos venäläiset olisivat päässeet Kiovaan siinä 3 päivässä, niin kaikki pankkitoiminta koko maasta olisi katkennut. Ei olisi pystytty tehdä niin kuin mitään asioita enää. Ja sillä tavalla Kiova oli tärkeä, silläkin tavalla Kiova oli tärkeä Ukrainalle. No 2 viikkoa ennen hyökkäystä, näin meille siis kerrottiin, niin he sitten pystyivät, he toki varautuivat paljon pidemmän aikaa siihen sotaan, mutta he saivat sitten luvan, mikä siis pelasti osin Ukrainan pankkitoiminnan, se, että he pääsivät pilveen, ja siis rajoittamattomasti pilveen. Ja sehän on yksi sellainen asia, mitä monissa maissa karsastetaan aika paljon, siis se, että palvelut on täysin pilvessä, niitä ei voida hallita, koska pilvethän on vain jonkun toisen tietokone, tai siis serveri toisin sanottuna. Mutta talouselämän ylläpito, siis se, että siellä talous on pyörinyt Ukrainassa,
niin siellä on ollut tutkimuksia siitä, että sillä on iso henkinen merkitys kansalle, että he pystyvät oikeasti tekemään asioita rahalla ja he pystyvät suunnittelemaan tulevaisuuttansa siitäkin huolimatta, että siellä on viidesosa tai melkein neljäsosa maasta vallotettu tai miehitetty. Et se on niin kuin hirmu tärkeä tietää että, tai huomata, että se semmoinen yhteiskunnallinen toiminta ja taloudellinen toiminta on kriisiaikoinakin tosi tärkeää. Ja se on pitänyt tavallaan Ukrainan omalta osaltaan pystyssä. Siellä on liikkuvia pankkipalveluja, siellä saattaa samasta pakettiautosta saada useamman eri pankin palveluita, ne ei ole sillä tavalla GDPR ei ole se ensisijainen lainsäädäntö, mitä siellä tällä hetkellä sit varmaan noudatetaan. Saa totta kai, keskeyttäkää toki. Olen ymmärtänyt, että tämä lähti ihan ukrainalaisista pankeista, mutta olen myös saanut kuulla, että Microsoft muun muassa on auttanut tosi paljon siellä kaikilla mahdollisilla tavoilla, ei varmaan pelkästään siinä mutta joo, ovat saaneet sitäkin puolen apua. Ja tämä on niinku, mä Balkanilla tosiaan ollut entisessä Jugoslaviassa monta vuotta ja silloin kun Suomessakin tätä valmiusasiaa käsiteltiin, niin mulla tulee aina Suomesta mieleen se, että täällähän siis kaikki toimii, mutta mikään ei järjesty. Me ollaan semmoinen sääntöyhteiskunta, meillä on lait, meillä virkamiehet toteuttaa lakeja, ja Balkana on taas sitten semmoinen maanosa, että siellä ei mikään toimi, mutta kaikki järjestyy aina. Ja semmoiset maat kestää kriisissä tosi paljon paremmin, koska ne osaa silleen niin sanotusti limpota pahimpien rimojen alle. En mä tarkoita sitä, että meillä niin kuin, kaikki tämä säännönmukainen järjestys pitäisi hävittää, mutta ehkä se semmoinen ylireguloiminen asioissa on yksi asia, mikä ei välttämättä sitä asioiden järjestelyä sit semmoisessa hankalassa tilanteessa edesauta. Sähköstä äskeinen puhuja kertoi hyvin siitä, että mikä on sähkön tuotannon tilanne. Tässä on taas nyt sitten meidän kansalaisyhteiskunnan kannalta sillä tavalla viheliäisiä tietoja. Tämä on EK:n kysely viime vuonna. Ja he kyseli omilta jäsenyrityksiltään, joita on siis tosi paljon. Ja siellä jäsenyritykset olivat varautuneet sähkökatkoihin. 72% vastasi, ei ole EK:n jäsenyrityksistä. Niistä 28 yrityksistä oli vajaat puolet suunnitellut, että ne ehkä säästää sähköä, sit, jos tulee paha paikka. Ja niistä varautuneista puolet oli varautunut niin kuin vastauksensa mukaan myös muuhun kuin semmoisiin lyhyihin yksittäisiin katkoihin. Ja pahintahan oli siellä se, että kannattavuutta laski 40% vastaajista, eli EK:n jäsenyrityksistä. Tämähän oli karua luettavaa siinä vaiheessa, kun meillä sähköhinta huiteli aivan pilvissä ja ei ollut tavallaan vielä nähtävissä, että talvesta tulee näinkin leuto. Eli nyt kun puhutaan siitä yhteiskunnan toimimisesta, siitä, että kellä ne valot on, sit jos jotakin ikävää tapahtuu, niin EK:n kyselyn mukaan heidän jäsenyrityksillään ei suurimmalla osalla ole niitä valoja. No, toinen kysely. Tämä on taas sitten Suomen huoltovarmuusorganisaation jäsenille tehty. Eli kun kuulut Suomessa kriittiseen toimialaan, olet niin kuin huoltovarmuuskriittinen yritys, niin kuulut tämmöiseen huoltovarmuusorganisaatioon. Siellä on muun muassa niin kuin rahoitusalan pooli yhtenä. Ja siellä taas sitten 70% näistä Suomen kaikista huoltovarmuuskriittisistä yrityksistä oli varautunut sähkökatkoihin. Eli siinä toiminnassa 63% varavoimaa, logistiikkajärjestely ja polttoaineen osalta, harjoittelua, skenaarioita, johtamista, kaikki on niin kuin mietitty. Ja tämä on se Suomen vahvuus ollut jo pitkään ja on jatkossakin edelleen. Ja tämä huoltovarmuusorganisaation jatkuvuus on yksi meille hirveän tärkeä asia, siis niiltä osin, että
huoltovarmuusorganisaation rahathan tulee fossiilisten polttoaineiden verosta. Ja kun fossiilisten polttoaineiden verot vähenee, niin se organisaatio tarvii jostakin muusta sitä rahoitustansa tulevaisuudessa, koska se ei sitä sieltä polttoaineista saa. Mutta se on tärkeä osoitus, että se organisaatio oikeasti pitää huolen, että ne jäsenyritykset sieltä, vaikka kaikkia ei siis lailla säädellä, niiden ei tarvitse varautua, se on vapaaehtoista. Finanssialan varautumisesta 90% tulee regulaatiosta. 90%. Eli 10 on sitä vapaaehtoista, sitä mitä voidaan tehdä lisää kaiken sen lainsäädännön päälle. Mutta sitten meillä on siellä yrityksiä, kaupa, elintarvikepuoli, logistiikkapuoli, nämä muut, niin niillä taas varautumisesta on ehkä se 10% säänneltyä. Ja kaikki muu on vapaaehtoista, vähän siitä sen mukaan, että mihin rahaa riittää tai ei riitä. Hyvä. Eli pankkien osalta me siis ollaan edelleen sitä mieltä, että meillä ne valot on päällä, jos muuten valot katkeaa. Mutta me koko ajan tehdään lisätöitä sen suhteen, että me pysytään käynnissä, pysytään verkossa ja pystytään palvelemaan sitten yhteiskuntaa niin hankalinakin, vieläkin hankalimpina aikoina. Meillä on totta kai haasteita ollut pitkään, ja se on tämä nykypäivän ongelma on se, että meillähän ei ole viestintää varajärjestelmiä. Jos Microsoft 365 katkeaa kaikilta, niin kukaan ei enää sen jälkeen juuri soittele toisilleen eikä johda ongelmissa. Nuo vapit on siis vapautettu aseellisesta palveluksesta ihmisiä, eli tavallaan tämä koko kriisiaika pandemian alusta lähtien on aiheuttanut sen, että aika monet yritykset on ollut sitä mieltä, että he haluaa tänne huoltovarmuuskriittiseksi yritykseksi, mutta ei niillä sitten ole loppujen lopuksi sitä niin kuin paikallista tai kansallista tai alueellista kriittisyyttä kuitenkaan niin paljon. Mutta siinä on semmoisia tiettyjä etuja, mitä saa, kun kuuluu huoltovarmuuskriittisiin tähän pooliin. Osa henkilöstöstä voidaan vapauttaa aseellisista palveluksista, että he oikeasti pystyvät tekemään töitä, jos tulee kutsunnat. Joo, totta kai. Kyllä sitä on niinku pohdittu. Tästä esimerkiksi niinku satelliittipuhelimethan on ollut yksi tosi vahva vaihtoehto, mutta sodan alussa Ukrainassa opittiin se, että satelliittipuhelimet esimerkiksi ne on suoraan maaleja vastapuolelle. Eli satelliittisignaali, on olemassa siis ohjuksia, jotka suorastaan niin kuin menee satelliittisignaalin kohti, niin koska se aina merkitsee yleensä vastapuolelle komentopaikkaa. Niin sitten esimerkiksi satelliittipuhelinten käyttö Ukrainassa lopahti tosi nopeasti, kun siellä viranomaiset totesi, että tämä ei ole hyvä idea, että te annatte maalin. Jotenka siis sotatilanteessa nekään ei ole ratkaisu. Mutta siis, joo, ja siis tässähän on niin kuin se, että joo, kyllä. Heillä on myös kyky suojautua niiltä ohjuksilta. Meillä ei pääkonttoreissa ole ihan sellaista, meillä on sellaisia kellareita, mistä me voitaisiin noita asioita tehdä sitten ja johtaa. Ja samalla olla jonkun suoran vaikutuksen alaisena siellä. Mutta siis joo, totta kai se ongelma on nähty ja sille totta kai yritetään tehdäkin jotakin, mutta se on selkeä tämmöinen yksi käppi tässä kokonaisuudessa. Olisiko mulla vielä täällä jotakin? Ei, siinä oli oikeastaan niin kuin minun terveiset. Porukalle käytin suorastaan oma aikanikin. Olisiko nyt vielä jotain kysyttävää? Nyt saa kysyä. Mielenkiinnon aiheita. Mä tuossa just, tässä tuli muutama piiloviesti Tereelle, mitä poliitikot sais luvan tehdä. Yksi on se, että määritellä koko kansakunnalle se minimitaso, mihin pitää varautua, mihin kaikkien pitää varautua, jos puhutaan niin kuin yrityksistä ja viranomaisista. Että meillä on tällä hetkellä on niin kuin valtioneuvoston päätökset huoltovarmuudesta, ne koskee niin kuin viranomaisen toimintaa. Se, ne ei ota millään tavalla huomioon sitä, että mitä, koska siis yksityinen infrahan tätä maata kannattelee, oli sitten kyseessä sähköverkko tai televerkko,
tai pankkitoiminta, niin ei meillä ole mitään, ei ole niin kuin valtiolla ei ole omia. Ne on kaikki yksityisten yritysten osalta ja sen takia pitäisi pitää huolta siitä, että kaikki yritykset säänneltäisiin samalla lailla. Eli kaikki osaisi rauhan aikana varautua yhtenäisellä lainsäädännöllä. Koska sitten nimenomaan se, että jos sitä resilienssiä haetaan sillä, että aina kiristetään yhden toimialan lakeja rauhan aikana, kun kilpaillaan EU:ssa samaan aikaan, niin sehän on tosi kannattamatonta. Suomi on kova varautumaan, mutta varautuminen maksaa. Ja asiakkaat ei kuitenkaan ole ihan valmiita maksaa mitä tahansa varautumista yksityisiltä firmoilta. Veroissahan me sitten kyllä varaudutaan sitäkin enemmän, mutta sitten se, että sähköyhtiö nostaa hintoja, kun he joutuu varautumaan, teleyritys, matkapuhelinlaskut kasvaa, koska he joutuu varautumaan, pankit joutuu varautumaan. Jos kaikista alkaa niin kuin hinnat nousemaan, niin mikään palkankorotus ei tule enää riittämään siihen asiaan. Toivottavasti vastasi kysymyksiä. Tere, saa aina soitella multa, kun tarvii jotain lisää tietoa sitten alan toiveista. Mutta hei, kiitoksia teille mielenkiinnosta. Meidän mukavaa iltapäivän jatkoa. Hei, tuhannet kiitokset, Niko. Aivan loistavaa settiä ja epäilin itseäni pienen hetken, kun kutsuin ihmisiä tänne puhumaan, että olisiko pitänyt pysyä turvallisuuspolitiikan niin sanotussa kovassa ytimessä puolustuspolitiikassa ja sisäisessä turvallisuudessa, mutta koen, että tämä itse asiassa on nimenomaan sitä kovaa ydintä, joka aika meille tavan kansalaisille niin hirveän vähän näkyy tämmöinen viranomaisten varautumistyö ja muu. Ja itse esimerkiksi työni puolesta tuolla rakennusalalla, kun on, niin tietenkin puljaan näiden virvejen ja väestösuojien ja suojatekniikan ja kaiken tämän tyyppisen asian kanssa. Mut se on ehkä semmoista asiantuntija-asiaa enemmänkin, puhumattakaan nyt finanssialasta sitten tai energia-infran suurista linjoista, että ei meidän suurimman osan tarvitse näillä asioilla vaivata millään tavalla päätä. Et siinä mielessä niin erittäin valaisevaa ja just niin kuin sanoit, että soittelen kyllä sitten perään, jos tulee jotakin kysymystä ja Tuukalle kans, vaikka hän tästä ehti liikahtaa. Ja toki toisinkin päin, että siinä mielessä koen kyllä, että tämmöinen vaikka lobbarilla on sanana paha kaiku, niin koen kuitenkin, että kyse on asiantuntijaorganisaatiosta, jolla on tyypillisesti ihan oikeatakin asiaa tässä, kun on nimi ja naama tullut jo ja useammallekin kansalaisjärjestölle tutuksi, niin olen käynyt kyllä todella valaisevia keskusteluita muun muassa tämän tyyppisistä aiheista, joista en ole aikaisemmin hirvittävän paljon tiennyt. Mutta nyt pidetään muutaman hetken tauko. Katsotaan, ilmeisesti striimissä oli jotakin sihinä ja suhinaa, katsotaan saadaanko se korjattua ja sitten sukelletaan tuohon mun settiin. Mutta otetaan semmoinen vitonen tai vähän reilu, 10 minuuttia. Mutta ajattelin tuoda tähän myös tämmöisen hieman ehkä epätyypillisen kulman, tämmöinen vähän mitäs minä sanoin tyyppisen. En ole kova mies nostaa hirveästi niin kuin omaa häntääni, mutta kaikki nuo teemat, jotka tuossa on, niin olen puhunut niistä vuosikausia aikaisemminkin. Ja Suomi-Natoon syvennetään läntistä yhteistyötä ensimmäisenä teemana. Olen tässä nyt puhunut, olen siis NATO-käännynnäinen. Silloin kun kävin puolustusvoimissa suorittamassa asevelvollisuuteni, niin olin kovasti sitä mieltä, että kyllä Suomi-poika on niin kova puolustaa omaa maatansa, että kyllä tässä pärjätään ilman mitään NATOakin. No, kohtuullisen nopeasti tuli kyllä herätys ja ymmärrys siitä, että ei tämmöisissä maailman mullistuksissa niin on todella vaikea pärjätä 5-miljoonaisena, no nykyään 5,5-miljoonaisena, kohtuullisen pienenä kansana, vaan niin sanotusti joukko tuo turvaa. Ja olen yrittänyt tätä NATO-asiaa edistää kokoomuksessa ja olen edistänytkin sitä. On ilahduttavaa tietysti nähdä, että viimeistään kun maailma rupeaa palaamaan, niin myös idealisteilla tippuu suomut silmiltä ja ollaan päästy tähän NATO-prosessiin mukaan. Vuosikaudet yritin puhua siitä, että NATO-optio ei ole varsinaisesti NATO-optio, vaan se on täyttä silmän lumetta. Ei ole mitään semmoista maailmaa, jossa siinä vaiheessa, kun niin sanotusti köntsä iskee tuulettimeen, niin meidän neuvotteluasema paranisi, jos me ollaan tämmöisten liittoumien ulkopuolella ja aletaan vasta sitten hakemaan jäsenyyttä. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että Unkari ja Turkki jarruttaa tätä meidän jäsenyystä, että oikeastaan tätä ratifiointiprosessia. Ja on käynyt juuri niin kuin me NATO-haukat, sodan lietsojat, miksi meitä nyt kutsuttiinkin vuosikaudet, niin yritettiin varoitella. No, toivotaan, että ne saadaan meidän valtionjohdon viimeistään seuraavan hallituksen
pääministerin ja tasavallan presidentin ja puolustusministerin myötävaikutuksella tämä prosessi maaliin, ja meistä tulee sitten täysiverinen puolustusliiton jäsen, mikä tietysti kiistatta parantaa meidän turvallisuuspoliittista asemaa. Mut välillä tuntui hirvittävän turhauttavalta puhua NATO-jäsenyyden puolesta ja yrittää argumentoida näitä pointteja, kun vastaus oli täysin älyllisesti epärehellinen, sormet korviin ja ei tämä ole totta, ei näin voi tehdä. Ei meillä ole tarvittavaa kannatusta kansalta ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja kuitenkin tutkimukset on, kyselytutkimukset pitkään osoittanut, että jos poliittinen johto olisi osoittanut jonkinlaista johtajuutta tässä asiassa, avoimesti ruvennut tsemppaamaan NATO-jäsenyyttä, niin iso osa kansasta myös olisi tähän prosessiin sitten ollut suostuvainen ja myötämielinen. Ja tästä tietysti lankeaa vastuu ei pelkästään meidän tämän vuosituhannen ja oikeastaan vielä viime vuosituhannen lopunkin pääministerille, mutta myös presidenteille valitettavasti. Ja turvallisuuspolitiikan yksi kulmakivi on varautuminen, skenaarioajattelu, ennakointi. Ja tämmöiset asiat, jotka on valitettavasti suomalaisessa politiikassa ollut hirvittävän huonossa kurssissa viime vuosikymmeninä. NATO-asia on tietenkin yksi hirvittävä ilmiselvä. Puhuttiin hoitajamitoituksesta, joka on myös turvallisuuspoliittinen asia, tai siinä on turvallisuuspoliittinen aspekti. Yritettiin varoitella ennen kuin sitä tehtiin, että ongelmat ei hoiva-alalla korjannut sillä, että tehdään vanhuspalveluiden hoitajamitoitus. Ja kuinka sitten kävikään? Tilanne on pahentunut entisestään. Talouspolitiikassa todennäköisesti tullaan näkemään sama homma. On ikävää nähdä, että meidän poliitikot ja meidän hallitukset tällä vuosituhannella on niin armottomasti ja niin leväperäisesti tuhlannut meidän yhteistä omaisuutta, että me ollaan nyt tilanteessa, jossa valtiontalous on karkeasti 11-12 miljardia euroa alijäämäinen tästä aina valtiovarainministeriön viimeiseen ennustevuoteen 2027 asti. Ja jos tällä polulla jatketaan, niin kyllä se kuopan pohja sieltä jossain vaiheessa tulee. Samalla tavalla kuin talouspolitiikassa, puolustuspolitiikassa, sosiaali- ja terveyspolitiikassa, missä tahansa asiassa, niin pitäisi pystyä näkemään pikkusen oman nenänsä pitemmälle. Ja kun tämmöistä skenaarioajattelua sitten niin sanotusti joutuu harjoittamaan, niin voi löytää maailmasta semmoisia nyansseja, joita ei välttämättä ideologiset lasit päässä ole välttämättä kyennyt näkemään. Niinpä toki toivon, että Suomi nyt pääsee mahdollisimman pian NATOon. En tiedä, että onko sille asialle enää niin kuin tämmöisen tavallisen kansanedustajan ehdokkaan tehtävissä aivan hirvittävästi. Kaikki puolueet on enemmän tai vähemmän sen puolella ja prosessi etenee. Joten olen tietenkin hirvittävän tyytyväinen, että meiltä se niin kuin kokoomuslaisilta niin se kortti vietiin nyt käestä, koska se on yksi tavoite kohti parempaa Suomea ja turvallisempaa Suomea. No sitten on tietenkin läntinen yhteistyö itsessään. Me kaikki tiedetään, jotka on historiaa lukenut ja erityisesti vanhempi sukupolvi, joka on nähnyt YYA-ajat ja liennytyksen ja suomettumisen ajat ja niin edespäin. Läntinen yhteistyö ja erityisesti Yhdysvaltojen kanssa yhteistyössä toimiminen niin on ollut hirvittävän iso punainen vaate isolle osalle meidän poliittista kenttää valitettavasti. Ja onneksi nekin vanhat kaiut sieltä suomettumisen ajoilta niin on pikkuhiljaa vaimenemassa, mutta olisin tietysti toivonut, että nämä prosessit olisi pystytty niin NATOn kuin länsi-integraation kuin kaiken muunkin myötä aloittaa jo esimerkiksi 90-luvulla. Silloin kun tuo itänaapuri koki viimeisen suurimman mullistuksensa ja ovi oli auki. No sen jälkeen on tietenkin sanottu, että no silloin olisi pitänyt mennä ja kun ei menty silloin, niin ei ollut sitten reaalipoliittisesti mahdollisuuksia mennä ennen kuin nyt sitten Ukrainassa rupesi rytiseen. Sanoisin, tai miten sitä kauniisti sanotaan, että paska puhetta. Kyllä jos meillä olisi poliittista johtajuutta ollut, sitä skenaarioajattelua olisi kuultu puolustusvoimien virkahenkilöstöä ja niin edespäin, niin kyllä me olisi aivan, ei ollut mitään erityistä estettä hakea NATOon, vaikka siinä 2003-2005 hujakoilla, kun muistaakseni olikohan Liettua ja Latvia, kun silloin meni sillä oveavauksella. No anyhow, tilanne on sen osalta parantumassa, se on hieno asia. Hyppään tuonne alimpaan laatikkoon, eli irti Venäjästä ydinvoimalla kohti energiaomavaraisuutta. Kurkkua kuivaa kauheasti. Ydinvoima on toinen samanlainen asia kuin NATO. Ollut poliittisesti todella vaikea asia edistää, koska aina sua on haukuttu jollain todella käänteentekevällä ja mielikuvituksellisella sanalla. Säteilyhysteria,
valtas maailman. 90-luvulla tai sanotaan, että kylmän sodan aikana, viimeistään kylmän sodan niin loppuvuosina, oltiin jo täydellisessä takajumissa ja sitten tuli tsunami Aasiassa, tuli Fukushima-onnettomuus ja niin edespäin. Ja Eurooppakin meni ydinvoima, sanotaan, että energiapolitiikassa ja ydinvoiman edistämisessä semmoiseen henkiseen takalukkoon. Ja nyt ollaan näkemässä aika ikäviä seurauksia sille, että mitä tämmöinen perusteeton energiapoliittinen hysteria lopulta aiheuttaa. Saksa ja Ranska on molemmat tehnyt päätökset luopua ydinvoimasta ja se päätös aikanaan silloin viime vuosikymmenen alkupuolella niin erityisesti kahlitsi Keski-Eurooppaa venäläiseen energiaan, erityisesti maakaasuun. No, Suomi ei ollut sinällään sen kummempi, vaikka tietenkin arvostan Tuukan energiapoliittista näkemystä ja ajatusta siitä, että totta kai Suomi on varautunut energiapoliittisesti hyvin. No, kiistatta näin on, mutta toki meidät pelasti tämä leutotalvi, niin kuin jo tuossa puhuttiin. Mutta meidän yksi iso ongelma, puhuin 2019 eduskuntavaalien alla pidettiin energiaseminaari tuolla Otaniemessä, ja puhuin silloin omassa puheenvuorossani siitä, että Suomi siihen aikaan toi noin 5 miljardilla eurolla energiaa Venäjältä. Sähköä, maakaasua, hiiltä, öljyä. Ja pidin siinä puheenvuorossa, yritin painottaa sitä, että se on meille myös turvallisuuspoliittinen riski, jos me ollaan tällä tavalla energiataloudellisesti kahlittu itsemme tuommoiseen diktatuuriin, joka oli siihen aikaan jo pitkään miehittänyt esimerkiksi Krimiä ja Ukraina itäosia. Ja katson jälleen kerran pystyväni sanomaan, että mitäs minä sanoin. Nyt me eletään sitä todellisuutta, jossa Venäjän siirtoyhteys sähkön puolesta on poikki, kaikki fossiilinen energia yritetään haalia jostain muualta, ja Eurooppa on nähnyt myös, että mitä tämmöiseen itädiktaattorin luottaminen lopulta voi maksaa. Onneksi Suomi ei ollut aivan niin sinisilmäinen kuin esimerkiksi Saksa ja Ranska ovat olleet. Mutta siitä, mitä tälle energian omavaraisuudelle voidaan tehdä, niin koen tietenkin, että kaikki vähäpäästöinen energiantuotanto on hyvästä meille, niin kauan kuin se tapahtuu markkinaehtoisesti. Mutta erityisesti ydinvoimalle on asetettu regulaation puolesta semmoisia esteitä, joita ei millekään muulle energiamuodolle ole asetettu. No, on tietysti ihan perusteltua, että turvallisuuskulttuuri on myös ydinvoiman suhteen hyvällä tolalla, mutta missä menee niin kuin liian rajaa ja missä ei. Jos ajatellaan, että minkä tahansa hiilikattilan tai muun voi vielä verrattain vähäisellä regulaatiolla pystyttää, niin kaikki ydinvoimalaluvat tästä haman menneisyyteen on ollut täysin politisoituneita ja täysin semmoisia kiistakapuloita poliittisesti. Ja ikävä kyllä tämän meidän heikon regulaation takia, nimenomaan ydinvoimaan liittyen, niin ollaan päädytty rakentamaan Olkiluoto 3, tämmöinen massiivinen protoreaktori, jota ei ole aikaisemmin maailmassa rakennettu just tässä muodossaan. Ja teinkin viime kesänä kokoomuksen puoluekokoukselle aloitteen, jossa vaadittiin kokoomusta kirittämään ydinvoimalain kokonaisuudistusta. Ja sen tausta on siis se, että se työ aloitettiin 2019, tämä kokonaisuudistuksen valmistelu, ja sen deadline on 2028, eli aivan liian myöhään. Meillä menee Suomessa tämmöisiin isoihin reformeihin, niin 10 vuotta saattaa mennä, kun tilanne on lopulta kohtuullisen akuutti. Ja tämä on ilmeisesti jollain tavalla kytköksissä virkamiesvastustukseen, ja näin ollen niin tietysti poliitikolla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä asioita menee nipussa päällimmäiseksi ja mitä pohjimmaiseksi. Ja ydinvoimalain kokonaisuudistuksessa on varmasti muitakin asioita, joita nyt tässä aion sanoa, mutta erityisen tärkeää olisi se, että saataisiin ydinvoimalaluvat irroitettua tästä määräsääntelystä ja siirryttäisiin vaikka megawattipohjaiseen sääntelyyn, joka tarkoittaa sitä, että jos me myönnetään vaikka Fortumille, TVOlle, mille tahansa energiatuottajalle jonkinlainen ydinvoimalupa, niin me voidaan myöntää sille vaikka 800 megawattia, ja se saa sillä luvalla rakentaa vaikka 4x200 megawattisia pienreaktoreita sarjassa, jolloin tietenkin rakennusaika lyhenee ja kustannukset pienenee. Jo silloin 2019 Suomen ekomodernistit piti tämmöisen ydinvoimaseminaarin, ja siellä kun puhuin, olikohan Hitachin edustajan kanssa, niin se sanoi, että heidän konsepti on semmoinen, että nyt kun tulee tilaus, niin 4 vuoden päästä viimeistään on mylly pöhisemässä.
No ok, se saattoi olla markkinointipuheita, mutta nämä asiat on ottanut viimeisen 4 vuoden aikana aika isoja harppauksia eteenpäin. Ja jokainen ymmärtää, että jos joka kerta rakennetaan protoreaktori, niin aina on protoreaktoriongelma. Ja silloin kun rakennetaan sarjatuotantoa, niin silloin sarjatuotannossa saadaan niitä lastentauteja erityisesti loppua kohden niistettyä pois. Mutta ydinvoimalla ja toki niin kuin muullakin vähän päästöisellä, niin puhutaan näistä ilmastotavoitteista, mun mielestä on hirvittävän epäolennaista, että onko meidän tavoite 2035 hiilineutraalius vai 2050 vai mikä se on, vaan niin kauan kun me tehdään hyvää regulaatiota, hyvää veropolitiikkaa, verotetaan ulkoishaittoja ja niin edespäin, niin nämä tavoitteet on kyllä saavutettavissa mun näkemyksen mukaan jo mahdollisesti ennen 2035. No ok, liikennepolttoaineet on aika iso ongelma ja kanto tässä kaskessa, mutta toki me pystytään tekemään synteettisiä polttoaineita, siihen tarvitaan energiaa ja tietenkin tämä sähköauto buumi on nyt lyömässä läpi, joten pikkuhiljaa hyvä tulee, mutta energiapoliittisesti ja ympäristöpoliittisesti niin tulevaisuus ei mun mielestä ole millään tavalla synkkä, vaan pikemminkin erittäin valoisa, kunhan me saadaan nämä regulaatioestet poistettua ja siirrettyä tämä meidän energiapolitiikka. Yritetään vähän niin sanotusti depolitisoida sitä tästä puoluepolitiikasta irti ja annetaan markkinan toimia vähän vapaammin. No sitten vielä tämä vapaaehtoisen maanpuolustustoiminnan rahoitus, ja oikeastaan ehkä pitäisi puhua rahoituksen sijaan toimintaedellytyksistä. En ole ihan hirvittävän innokas semmoiseen ajatukseen, että lähettäisiin reserviläistoimintaa ja mitä tahansa muuta tämmöiseen maanpuolustuksen toimintakykyyn liittyvään asiaan, niin merkittävästi ehkä rahoitusta lisäämään. Puolustusvoimat on sitten asia erikseen, mutta tämmöinen vapaaehtoinen maanpuolustustoiminta, toivoisin, että sen vain annettaisiin toimia, että näiden järjestöjen annettaisiin tehdä sitä, missä ne on hyviä, järjestämään sitä seuratoimintaa, hankkia rahoitusta ampumaratoihin ja niin edespäin, että ei meidän tarvitse veronmaksajan taskulla varsinaisesti käydä. Mut jälleen nostan hieman omaa häntääni, lupasin kuntavaalien alla, että Espooseen, tai lupasin siis ajaa Espooseen uutta ampumaratahanketta. No ilahduttavasti sisäampumaratoja on jo tainnut muutama tullakin sen jälkeen, mutta meiltä puuttuu edelleen täällä Uudellamaalla sellainen kunnon ampumaurheilukeskus, jossa voisi harjoitella kaikkia reserviläislajeja, ampumalajeja, ampumahiihtoa, ipsekkiä, harjoitella metsästystä, turvallista aseenkäsittelyä ja niin edespäin. Ja ilokseni voinkin sanoa, että tässä kuntavaalien jälkeen niin on muutama vuosi tehty nyt kulisseissa töitä. Ollut, voisin sanoa jopa, että olen ollut jonkinlaisena primusmoottorina laittamassa sitä projektiryhmää kasaan, ja ollaan saatu loistavaa tukea Suomen ampumaurheiluliiton asiantuntijoilta, reserviläistoimijoilta, ampumaharrastajilta, ja tämä on täysin niin kuin puoluepoliittisesti sitoutumaton projekti, kyse on nimenomaan siitä, että saadaan se ampumaurheilukeskus Espooseen ja Uudellemaalle, ja mieluiten sitten lisääkin niitä, meillä on paljon harrastajia Uudellamaalla. Tammikuun lopussa jätettiin tämän projektiryhmän kanssa muotoiltu suunnitteluvaraushakemus tuonne Espoon rakennusvalvontaan, ja se on tuossa MSO:n vieressä, on Kulmakorven alue, joka on siellä Ruuduksen oksenläjitysalueiden ja muiden takana. Siellä, missä on paljon meteliä aiheutuvaa liiketoimintaa ja elinkeinotoimintaa, niin sinne soppeen olisi tarkoitus olla järjestämässä pitkää rataa, taidettiin jättää, olikohan 1400 metrin kiväärirata toive siihen suunnitteluvaraushakemukseen, haulikkoradat, pienoiskivääriradat, ampumahiihtorata, mitä kaikkea nyt sitten, toiminnallisia monttuja ja niin edespäin. Ja se on nyt siellä virkamiehistön hellässä hoteessa. Muutama päivä sitten meni tämä hallinto-oikeudesta tulleen päätöksen, siis Pohjois- ja Keski-Espoon yleiskaava on nyt tällä hetkellä jarruna siinä, koska tämä niin sanottu pokekaava meni tuonne hallinto-oikeuteen. Sen valitusaika tuli nyt päätteeseen, ja en ole nyt sekannut viime aikoina, että onko se vielä menossa takaisin jonkinlaisten valitusten kerran vielä yhden pyöräytyksen tekemään sinne hallinto-oikeuteen vai ei. Mutta hyvä uutinen on se, että asia edistyy koko ajan. Jos se menee takaisin valituskierrokselle, niin se on karkeasti vuosi lisää tähän ratahankkeen aikaan, ja jos ei, niin sitten päästään mahdollisesti vähän aikaisemmin tekemään ja rakentamaan. Mutta kyse ei nyt oikeastaan tässä laatikossa ollut niinkään siitä, mitä Espoossa tai Uudellamaalla tapahtuu, vaan siitä, että
aika semmoinen tyypillinen tapa hallinnoida ampumaratoja, jotka edelleenkin korostan, on reserviläistoiminnan, metsästysturvallisuuden, asekäsittelyturvallisuuden kannalta erittäin tärkeitä, merkittäviä asioita ja harrastuspaikkoja. Niin aika tyypillinen toimintatapa Suomessa on ollut se, että kun jossain on rata, niin sitten kaupunki kaikessa viisaudessaan kaavoittaa siihen kohtuullisen lähelle jonkinlaisen asuinalueen tai jonkun koirankopin tai jotakin muuta, ja sillä sekunnilla, kun se on saanut muuttoluvan, se asukas siihen, niin ensimmäisenä läsähtää valitus tuonne hallinto-oikeuteen, ja sitten ruvetaan mulkkaamaan ympäristölupaa uusiksi. Ja esimerkiksi Hannuksen ampumaradalle Pohjois-Espossa niin kävi juurikin tällä tavalla, että sitten rupesi lähteä haulikkoratoja sieltä ja niin edespäin. Ja tämmöinen niin kuin kiusanteko tälle meidän kansallisen turvallisuuden kannaltakin todella tärkeälle asialle, niin se olisi mun puolesta loppuvan. Joko sillä tavalla, että ympäristölakia uudistetaan niin, että jos siellä alueella on jotain meteliä aiheuttavaa toimintaa ennen kuin sinne kaavoitetaan jotakin uutta, niin tällä uudella kaavamuutoksen hakijalla ei ole enää oikeutta ainakaan valittaa siitä metelistä, kenties sitten jostain muusta. Toinen tapa voisi olla se, että yksinkertaisesti sitten niille asetetaan jonkinlainen kansallinen raja näille ampumaradoille, ja että sen sisään ei sitten yksinkertaisesti enää kaavoiteta yhtään mitään. Tai jos kaavoitetaan, niin sitten kaikki valitusoikeus on kategorisesti ottanut pois. No ok, tämä valitusoikeusrumba nyt on muutenkin Suomessa aika monen ongelma näin rakennusalan toimijana. Jos ajatellaan, että Keilaniemeen rakennetaan 30-kerroksisia tornitaloja, tai olisi pitänyt rakentaa jo aikoja sitten, mutta niitä on tässä suunniteltu ja värkätty ties kuinka hemmetin kauan, ja sitten tulee lähes niin kuin Inarista asti niitä valituksia, että kun täällä Inarissa ei enää paista aurinko, kun sinne Espooseen rakennettiin helvetin korkea talo, niin kyllä mun mielestä tämmöistä niin kuin oikeutta pitäisi kyetä rajoittamaan, koska tämä vaan yksinkertaisesti hidastaa meidän rakentamista, meidän yhteiskunnan kehitystä aivan merkittävästi. Mutta turvallisuuspoliittisesti, niin nämä on ne tärkeimmät asiat. Viime aikoina on totta kai puhuttu koulukiusaamisesta ja koulujen turvallisuudesta, katujengeistä ja kaikesta muusta. Ja uskon, että nämäkin ongelmat on ratkaistavissa ja ne on totta kai kytköksissä tuonne turvallisuuspolitiikkaan, mutta väitän, että ne enemmänkin kytkeytyy tänne työllisyyspolitiikkaan. Tämä työseminaari tulee meillä sitten 18.3. lauantaina parin viikon päästä, ja silloin puhutaan lisää. En vielä uskalla tässä julistaa, että ketkä kaikki pääsee silloin puhumaan, mutta ihan semmoisena niin kuin sneak peekinä ihan tästä katujengiongelmasta ja nuorison pahoinvoinnista ja kaikkea muuta, niin mä edelleen väitän, että nämä asiat ja ongelmat, jotka siis toki kytkeytyy turvallisuuspolitiikkaan, niin liittyy enemmän perheisiin, vanhempien työllisyystilanteeseen, työttömyyteen, sen aiheuttamiin sosiaalisiin ongelmiin siitä, että ne valuu sitten lasten mukana sieltä perheestä sinne kouluihin. Ja väitän, että ennemminkin kuin vaikka katujengiongelmien tai koulukiusaamisongelmien tai muiden ratkaiseminen liittyy sillä tavalla turvallisuuspolitiikkaan, että annetaan poliisille lisää rahaa ja laitetaan metallinpaljastimet kouluihin, niin kuin Jenkessä on ehkä ajateltu, niin mä väitän, että se tulee se muutos tältä työllisyyspolitiikan kautta, että yhä useammat vanhemmat saadaan duuniin ja sitä kautta heidän lapsensa saa näkemyksen siitä, että miten yhteiskunnassa pärjätään työtä tekemällä, tulee se työnteon eetos ja jonkinlainen tulevaisuuden usko siihen, että itse voi vaikuttaa siihen, minkälaisen elämän itselleen rakentaa ja kuinka turvallisen ympäristö itselleen rakentaa. En tiedä paljonko aikaa on jäljellä, aika nopeasti näköjään sutasin, mutta meillä on puoli tuntia aikaa kysymyksiin, tai voin tässä runoilla ihan lämpimiksenikin. Voitte puhua myös ei-turvallisuuspolitiikkaan kytkeytyvistä, tai kysyä niistä asioista, niin vastaan tässä samalla, mutta setti oli sillä tavalla vähän lyhyt, että nyt on aikaa tälle rupattelulle, niin kuin aikaisemmin on toivottu. Onko minkään sorttisia kysymyksiä? Joo, liittyy työllisyyspolitiikkaan, niin kysyisin sitä, että nyt kun hallitus on hirveästi ilonnut siitä, että on saavutettu tämä 75% työllisyystavoite, niin, mutta tilanne työllisyyden kannalta ei kuitenkaan ole kovin hyvä, niin mitä mieltä saat tähän, että keskitytään hirveästi suomalaispolitiikassa tähän työllisyysasteeseen, näetkö siinä ongelmia? No on siinä kiistatta semmoinen ongelma, että työllisyysaste itsessäänhän on poliittisesti päätetty mittari,
jota voidaan poliittisilla päätöksillä myös mulkata. Ja jos olette esimerkiksi Twitterissä seuranneet tätä poliittista keskustelua tästä työllisyysasteesta, niin lopulta tilannehan on se, että vaikka työllisyysaste on kasvanut, niin tehdyt työtunnit ei ole kasvanut ollenkaan siinä suhteessa. Eli käytännössä se, mitä Marinin hallitus teki, niin oli se, että muuttivat täysipäiväisiä työsuhteita näin laskennallisesti osa-aikaisiksi työsuhteiksi, ja sillä tavalla on saatu näennäisesti suhdanne huipulla meidän työllisyysaste jopa 74% itse asiassa sen laskentatavan muutoksen jälkeen. Mutta jos varmasti tullaan käymään työllisyysseminaarissa tästä lisää, mutta sanon vaan nopeasti, että Tanskassa esimerkiksi, joka teki omat työllisyysreforminsa jo 90-luvulla, niin siellä on ollut kroonisesti karkeasti 4-5% korkeampi työllisyysaste. Ja se tehtiin siellä demareitten ja ammattiyhdistysliikkeen joholla. Siinä missä täällä demarit ja ammattiyhdistysliike ja vasemmisto noin kollektiivisesti vastustaa kaikkia mahdollisia keinoja, joilla meidän tuottavuutta ja työllisyysastetta saataisiin nousuun. Valitettavasti. Mutta voitte tykönänne laskea, että kuinka paljon on tässä viimeisen 30 vuoden aikana suomalaiset hävinneet hyvinvointia, työtä, työn tuomaa, turvaa, parempaa mielenterveyttä ja kaikkea muuta, jos on 30 vuotta hävitty tuommoinen 4-5% työllisyysastetta vaikkapa Tanskalle. Jos se laitetaan rahaksi, niin valtion budjetissa käytännössä, tai nyrkkisääntönä on ollut ainakin aikaisemmin, että 1% on karkeasti 1 miljardi euroa parempi julkinen talous tai parempi valtion talous. Niin siitä aika nopealla kertolaskulla pääsee jyvälle siitä, että minkä suuruusluokan ongelmista me puhutaan. Ja sillä tavalla työllisyys nimenomaan kytkeytyy turvallisuuteen, niin kauan kuin ihmisillä on duunia, on se valoisamman tulevaisuuden visio, on ajatus siitä, että omaa elintasoaan voi parantaa omalla työllään ja ahkeruudellaan, niin turvallisuus luonnollisesti paranee jatkuvasti. Tämä on ehkä tämä on niin kuin keino, ja tämä on sitten lopulta se, mihin päädytään. Toki työ tuo myös hyvinvointia ja työ on parasta sosiaaliturvaa ja niin edespäin. Vaikka se kuulostaa hirvittävän pliisulta, niin mä ajattelen, että tässä on kuitenkin semmoinen totuuden siemen, että sitä kannattaa sitä lausetta ja fraasia toistella. Toivottavasti vastasin kysymykseen. Olisiko muuta? Mitä mieltä sä oot tästä Unkarin ja Turkin toiminnasta tähän Suomen NATO-jäsenyyteen? Siis jos lähdetään siitä, että näiden pitäisi tulevaisuudessa olla meidän liittolaisia, niin onko tämä sun mielestä laskenut jollakin tavalla NATOn uskottavuutta? Ja miten sä näet tulevaisuuden tällaisten maiden kanssa? Erittäin hyvä kysymys. Tietysti NATO on jäseniensä summa, eikä sovi kiistää sitä, että tämmöinen poliittinen peli sinällään näin ainakin meille tärkeällä asialla niin on jatkunut näin kauan, mutta tietysti, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin politiikka on aika raakaa peliä sillä tavalla, että on pakko pystyä skenaarioajatteluun, on pakko kyetä näkemään vähän nenänsä pidemmälle, pohtiin sitä, että jos me tehdään näin, niin mitä silloin tapahtuu, ja jos joku tekee näin, niin ollaanko me varauduttu siihen. No ok, puolustuspolitiikassa on aika selkeää, että keltainen A1 on ollut se, ketä vastaan on niinku puolustusvoimia rakennettu. No nykyään se sanotaan jo, että se on Venäjä. Mut tietenkin niinku tällaisissa turvallisuuspoliittisissa ja kansainväliseen neuvotteluun liittyvissä asioissa, niin olisi myös ollut varmaan syytä tätä skenaarioajattelua katsella. Et mitä jos me haetaan sitä NATO-jäsenyyttä ennen kuin maailma palaa, niin mitkä meidän pelikortit on silloin? Ja mitä jos Venäjä hyökkääkin jonnekin? Mitä jos Venäjä hyökkää meidän kimppuun? Minkälaisessa tilanteessa me silloin ollaan? No ei Ukraina mihinkään NATOon pääsemässä nyt. Se on aivan päivänselvä asia. Ehkä sitten, kun aseet vaikenee taas, niin ehkä sitten sitä asiaa voidaan katsoa. Mitä tapahtuu, jos Venäjä hyökkää johonkin eurooppalaiseen maahan tai Euroopan rajalla olevaan maahan, joka aiheuttaa tämmöisen mullistuksen? Mitkä meidän pelikortit on silloin, kun me lähdetään neuvottelemaan siitä, että päästäisikö me sittenkin NATOon, lähdetään lunastamaan sitä NATO-optiota, mitä silloin tapahtuu. Ja jostain syystä tämmöinen keskustelu jopa tuntui lähestulkoon mahdottomalta vielä muutama vuosi sitten. Jokainen muistaa, että vielä silloin, vielä senkin jälkeen, kun Venäjä ja Valko-Venäjä oli kasannut hybridioperaatiota varten joukkoja Valko-Venäjä ja Puolan rajalle, ja siellä meillä käytiin keskustelua siitä, että voidaanko tänne rakentaa aita, jumalauta, niin
Niin kyllä mun mielestä niin istuva sisäministeri silloin ja puolustusministeri ja kenties pääministerikin niin osoitti mun mielestä semmoista aika kaukonäköisyyden puutetta näissä pohdinnoissa. Toki myös muu suomalainen poliittinen kenttä mahdollisesti siinä samalla. Sillä aikaa, kun Venäjä kasasi joukkojaan Ukrainan rajalle ja hybridioperaatio jatkuu, niin meidän pääministeri menee kertomaan kansainväliselle lehdistölle, että erittäin epätodennäköistä, että Suomi liittyisi NATOon tällä hallituskaudella. Mikä oli mun mielestä aivan täys lapaa syöttö Putinin lapaa. Hän pystyi lukemaan tästä, että ok, että ei NATO ole niin, Suomeen, niin sanotusti NATO ole Suomeen laajentumassa, eli Suomi ei ole hakemassa NATO-jäsenyyttä, vaikka mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja muutaman viikon päästä olikin jo aivan erilainen fiilis. Vastatakseni kysymykseen, tietysti Unkarin ja Turkin tämä poliittinen peli kulisseissa sinällään niin heikentää omalla tavallaan ajatusta siitä, että NATO pystyisi tämmöisissä akuuteissa kriiseissä tavallaan ottaan siipiensä suojaan semmoisia länsimaisia demokratioita tai siihen ainakin pyrkiviä maita kohti niin kovinkaan nopeasti. Mutta kansainvälisessä politiikassa, niin kaikessa politiikassa, niin aina on lehmänkauppoja, aina pelataan politiikkaa, aina yritetään saada jotain sanotaan hyvää itselle kenties muiden kustannuksella. No ok, onneksi kaikki Euroopan maat ei ollut näin kyynisiä, mutta Turkki ja Unkari ikävä kyllä oli. Ja heikentääkö se NATO-uskottavuutta? No ei välttämättä niinkään NATO, mutta mun mielestä se heikentää niiden poliitikkojen uskottavuutta, jotka lähestulkoon loputtomiin usko siihen, että Venäjä ei koskaan ole Suomelle minkäänlainen uhka. Ja siitä mä kiitän suomalaisia virkamiehiä, puolustusvoimien henkilökuntaa, puolustusministeriön virkamiehiä ja kaikkea muuta. Et siitä huolimatta, että meille vuosikymmenet kerrottiin sitä tarinaa siitä, kuinka kiva Venäjä on ja minkälainen rauhankumppani se on ja kuinka hieno Putin on. Ja meillä oli oikein presidentteinä kaksi Putin-kuiskaajaa, jotka kävi pokkuroimassa tuolla kansainvälisen lehistöessä ja kaikkea muuta. Niin meidän virkamiehistä piti puolensa ja valmisti Suomeen siihen pahimpaan skenaarioon, mikä olisi saattanut ihan hyvin kolahtaa meidän kohdalle. Et meidän onni tietenkin tässä onnettomuussa on se, että se kolahti sinne Ukrainaan, mutta ei mikään mun mielestä, kun näin taaksepäin katsotaan, niin ei mikään todista sitä, etteikö me voitaisiin olla siinä tilanteessa, missä Ukraina tällä hetkellä on. Siis jos me olisi hoidettu asiamme vielä huonommin kuin me hoidettiin ehkä tähän asti. Et siinä mielessä niin PVn porukka on tehnyt oivallista työtä ja valmistellut NATO-integraatiota jatkuvasti. Se on kyllä hieno juttu. Olisiko muuta? Joo, jatketaan tuolla NATO-teemalla, niin nyt kun Suomi toivottavasti pääsee NATOon ja meillä on ainakin näistä eurooppalaisista maista aika poikkeuksellinen järjestelmä, kun on asevelvollisuus ja meillä on kaikki luottokortit käytetty loppuun, eli ei ole rahaa ja just F-35-hankinnalla vissiin päästään siihen päälle 2% BKT:stä puolustusmenoihin, niin näetkö, että meidän on tarvetta muuttaa sitä laskentakaavaa, mitenkä Suomessa määritellään puolustusmenot, niin että se ottaisi huomioon sen asevelvollisuuden, ja miten semmoinen voitaisiin toteuttaa, jos se on tarpeellista? Joo, tämä ei ole itse asiassa ensimmäinen kerta, kun multa tätä kysytään, ja tämä on vähän semmoinen komsii-komsaa vastaus. Et totta kai, jos me pistetään asevelvollisten tekemä työ, riviin. Mun mielestä sen laskeminen ei sinällään ole mikään hirvittävän vaikea temppu. Meillä tilastoidaan todella tarkkaan sitä, minkälaisia tuloja suomalaiset elinkaarensa aikana tekevät ja työuriensa aikana tekevät ja muuta. Kyllä meillä semmoinen keskimääräinen data on siitä, että paljonko asevelvollisten tekemä työ lopulta maksaa. Ehkäpä sen voisi laskea tässä ihan piakkoin. En usko, että mikään niin kuin Amerikan temppu. Mutta kiistatta ajatuksen tasolla, jos mietitään, että se Naton tavoite ja ehkäpä meidänkin tavoite siitä puolustusmenojen pitämisestä karkeasti 2% BKT:stä, jos sitä halutaan ylläpitää, niin pelkään kyllä, että jos tämmöinen laskutoimitus tehdään ja ne miinustetaan ne asevelvollisten tekemä työmäärä siitä kokonaissummasta, niin meillä ei kalustohankintoihin valitettavasti jää aivan riittävästi paalua. Et siinä mielessä niin ei mulla mitään sitä vastaa, että sitä laskentametodia muutettaisiin, ei toki, mutta ehkäpä me voitaisiin sitten mietiskellä, että onko meillä niinku mahdollisuuksia esimerkiksi maksaa asevelvollisille enemmän. Mä oon joskus aikanaan ehdottanut tätä aktiivireserviläismallia, missä sitten
tuloveroa tai tuloveroporkkanoilla niin annettaisiin reserviläisille motiivi tai parempi motiivi pitää yllä omaa taistelukuntoa, aseenkäsittelytaitoonsa, fyysistä kuntoonsa ja niin edespäin. Ja se samalla voitaisiin uudistaa asevelvollisuutta sillä tavalla, että asevelvollisille maksettaisiin ihan oikein. Ei se nyt tarvitse olla mikään 3 000 niin kuin kuukausipalkka, mutta jotakin muutakin. Et joskus aikoinaan se mittari oli se, että saa tupakkiaskin päivärahalla, mutta ei tämä jää enää nykyään. En muista, onko se joku reilu 5 € päivä tai onko se upseeristolta joku 9 € tai jotakin siihen suuntaan. Menee tiedä, ehkä pitäisi tarkistaa. Mutta vastatakseni kysymykseen, niin mun mielestä, että jos sitä laskentametodia muutetaan, niin ehkä meidän pitää muuttaa sitä tavoitetta myös. Mutta olisi hemmetin hyvä ihan kansantaloudellisesti tietää, että paljonko asevelvollisuusjärjestelmä meille aivan oikeasti maksaa, koska siitähän ei lopulta puhuta käytännössä mitään. Sieltä vielä yksi. Vartti on aika. Mä heitän sitten kärrynpyöriä tässä lopun aikaa. No, nyt kun NATO nyt realisoituu Suomenkin kohdalla, niin pitäisikö Suomessa olla NATO-tukikohtaa? Loistava kysymys ja muistutit mieleeni sen, kun sanoit, että vedän tässä freestylia, niin unohdin sanoa sen, että ehdotin tuossa joitain aikoja sitten, silloin kun tämä NATO-keskustelu oli kuumimmillaan karkeasti vähän vajaa vuosi sitten, niin ehdotin Twitterissä, että Suomeen voitaisiin perustaa tämmöinen Naton talvisen tai arktisen koulutuksen keskus, vaikkapa nimellä Simo Häyhä Arctic Warfare Center tai jotain siihen suuntaan. No ok, nimi ei ole hirvittävän olennaista, mut kiistatta niin Suomessa on myös semmoista osaamista, väittäisin, josta myös niin kuin muut NATO-maat hyötys. Ja onko se sitten koulutuskeskus vai onko se niin sanottu ihan aito sotilastukikohta? Ei ole mulle hirvittävän merkityksellistä. Mä taidan olla vähän sitä laitaa turvallisuuspoliittisia puhujia, että mä mieluummin näen semmoista maltillista militarisaatiota siellä, missä on paljon niin kuin puolustettavaa, kuten liberaalidemokratiaa ja kansalaisvapauksia ja vapaa kansalaisyhteiskunta ja näin päin pois. Että se, että vaikkapa NATO, nyt kun Itämerestä tulee niin sanotusti NATO-meri, niin se, että Ahvenanmaa militarisoitaisiin uudestaan ja pistettäisiin sinne vaikkapa Naton laivastotukikohta ja saaristoharjoittelu koulutuskeskus, niin mikä jotteen. Mutta ehkäpä tämmöinen, meillä nyt kuitenkin on vielä toisinaan pakkasta ja luntakin tuolla pohjoisessa, niin uskoisin, että tämmöinen koulutuskeskus ehkä palvelee Naton ja tämän koalition tarpeita paremmin kuin se, että meille tehtäisiin vaikkapa uusi NATO-tukikohta. Mutta siis sanotaan näin, että jos jenkit kyörää tänne 1000 Abramsia ja yhden lentotukialuksen tuohon Itämerelle pörrän, niin ei mulla sitä vastaankaan kyllä mitään ole. Mielellään otan kaiken avun sieltä NATOsta vastaan. Ollaan kuitenkin kohtuullisen vaarallisen naapurin vieressä. Mietin pääni puhki, että oliko muita asioita, joita en omassa puheenvuorossani muistanut mainita, mutta en ainakaan äkiseltään muista, jos ei muita kysymyksiä tule, niin kerrankin seminaari loppuu vähän aikaisemmin kuin myöhemmin, että yleensähän me mennään 10-15 minuuttia yliajalle. Mutta sen pidemmittä puheitta, mä jään totta kai tähän ja makustellaan vielä oluita ja striimin tuhansille ja taas tuhansille katsojille kiitoksia ajasta. Pahoittelut jälleen teknisistä ongelmista, ehkäpä prosessi saadaan ensi kerralla skulaamaan vielä vähän paremmin. Mutta en malta olla mainitsematta, että tärkein tapa tai tehokkain tapa vetää mua kohti tuonne eduskuntaa ja myös näitä turvallisuuspoliittisia tavoitteita edistämään, niin on viedä hyvää sanaa Puskaradiossa eteenpäin. Totta kai on monia muitakin tapoja, tulkaa vaalitiimiin tai antakaa rahaa. Mitä tahansa, mutta lopulta se Puskaradio on yksi tärkeimmistä tavoista kotiuttaa äänestä ja toivon, että viette tämän sydämessänne kotia, kun striimi päättyy ja porukka täältä poistuu. Mut sen pidemmittä puhetta, niin tuhannet kiitokset ystävät ajastanne. Seuraava Terestroika-seminaari on 18.3. lauantaina, eli 2 viikon päästä, ja silloin puhutaan työllisyydestä ja työmarkkinapolitiikasta. Suuret kiitokset. Suomi on elänyt 15 vuotta velaksi. Näin ei voi enää jatkua.
Suomi tarvitsee enemmän työtä, vähemmän veroja, enemmän yksityistä omistusta, vähemmän julkisia menoja, turvalliset kadut ja valoisan tulevaisuuden. Päästetään suomalaiset töihin.